Tervetuloa Random Tuben pariin. Tää on mun uusi sarja. Mä oon haipeissa tehdä tätä. Ja nyt me tullaan näkemään. Eli tässä on tarkoitus katsoa vähän randomeita tubaajia. Eli löytää YouTuben syövereistä jotain hauskaa. Ensin mä ajattelin tehdä Tuben pimeä puoli nimen, mutta se olisi sitten ollut enemmän creepyä kamaa, joten Random Tube, Random YouTube-videoit. Ja tässä ei ole tarkoitus mollata ketään, tässä on tarkoitus reagoida randomeihin YouTube-videoihin. Ja sitten, että mun oma kanavana ei ole mikään super. Mä voin sanoa, että jos mun on 28 tilaa, se heitetään superia. Ja sitten on se, että mä veikkaan, että mun kanava toi haukoo, mutta jos joku tekisi tämmösen, se voisi hyvin mun Samsara-videoita tämmöset, jos ne olisi vielä julkisia. Ja mun jotkut vitun luksuavarsit mun ei ole enää julkisia, joten voisi niin helposti, että ette uskokaan tunkea johonkin tämmöseen. Esimerkiksi toi Sinatuba TVn epätubaajat-sarjassa ne varmaan ihme, ettei ole vielä ollut. Tai no sehän loppui, et ei tuu olemaankaan, mut let's get started! Ja siis ennen kuin mä kerron tän, niin me tullaan tekemään tää video facecamillä. Ja siis lähdetään ensimmäisestä videosta eteenpäin. Nukkekodista. Mitä? Nyt latailee vuosikausia pauselle. Eli nyt tämä on joku random video, jonka mä vaan etin YT:stä, eli hieno alku. Tää ääntä vähän ei. Tukka. Naisten on kyllä. Minä sanoisin. Ok, sori. Sotkussa. Joo, mä oon lesbo Hannonkaan. Onko Hannonkaan lesbo? Joskus tehdä video siitä, että mä ja Hanna seksiä. Seksiä? Ok, tee vaan seksiä YouTubeen. Katso mielelläni. Äkkiä lähdet tekemään video. Kato ihan mielelläni, kun sä teet vähän pussailet ja suutelet vielä vähän uhteet sun eka video Hannunkaan, en mä tiedä. Onko siinä mitään järkeä, jos tytöllähän voi olla nimi Hannu, niin joo, mä katon innolla, me likestää. Ehdota kavereille, niin. Tulkaa tietenkin fanittaa. Tulkaa tietenkin fanittaa. Mä en kyllä ehkä pyydetä faneja, mä en oo ikinä pyytänyt teitä fanittaa. Tulkaa tietenkin fanittaa löksyttäjää. Ilman mitään syytä, koska miksei. Kun fanittaa, mun pitää mennä. Mun pitää mennä. Ja muistakaa fanittaa. Muistakaa fanittaa mua niin. Siinä oli Lesbo Emmi PRP Reuplord, koska kunnollinen on poistettu. Siirrytään video numero 2/3. Videona numero 2 meillä on tyypiltä nimeltä Emily B. Mansikkamaan esittely. Hieno video varmaan esitellä oikein mansikkamaata. Taas tulee. No niin, siinä on mun mansikkamaa. No niin, siinä on sun Tää on mansikkamaa. laitettu Nice. puuta ja tämmöstä muovia. Et se pysyis hyvänä. Pysyis hyvänä. Ja tungetaan siihen mansikkoita, nyt pysyis hyvänä. Tuolla jos näyttävänä suurennetaan vähän kuvaa. Vähän kuva, oi hieno. Siellä on mansikka raakille. Aivan oikein. I'm so hype. Siellä on strawberry. Tuossa. Another one. So cool, Emily. Thumbs up. Näettekö? Siinä on myös. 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 Tämmönen kokonainen mansikkapelto tässä. Tai no tämmönen mini-mansikkapelto. Bobby's and Friends. Miksi toi on mennyt 136 tää video on mennyt vähän vähemmän? Jep. Tämä video on sitten tässä. Muistakaa tilata kanava ja surprise. Surprise! Muistakaa niin tilata kanava ja surprise! Aivan sama. Aivan sama. Laittakaa kommentteja sähköpostiin ja Kommentteja sähköpostiin. sitten tilatkaa kanava, niin tulee lisää videoita. Okei, en tilaa, ettei tuu lisää videoita. Hyvä. Koekkelis kaikille. Groutopia, 1 maa ja 10 lehmää. Varmaan 20 lehmää yhden kerran, mutta en mä pelaa GT enää. Kuka laittaa kommentteja sähköpostiin, sun pitää tunkea ne tuonne YouTube comment sectioniin. Mut hei, process ollaan metsäretki, että tää video kestää nyt vähän päälle 10 minuuttia.
Moikkalis kaikille, täällä ollaan Emelipää parissa ja tänään me tehdään video nimeltään Metsäretki. Jep. Meillä on täällä nyt simmat, että me mennään sinne mettään, jossa on ainakin mustikoita, puita, puolukoita ja muita sen semmosia. Ja sitten niin täällä on myös mä en oo omassa kotoa, vaan mä oon mun serkkuilla. Kulkupeleistä ei olla pojalle varmoja. Mä menin kävellä, mutta tarvitsemme aseita. Jep. Huomen tuuriin. Noin. Odottakas pikku hetki. Tarvitaanko se pitää kameraa näin? Pitää kameraa näin. Joten ei kannata Täällä ollaan jo. Tossa mun serkku pyörä ainakin. Jaha. Tosi hyvin. Sitten tässä on tämmönen pyörä. Ei oo varma käytäks mä sitä. Ei voi tietää. Vai sitten käytäks mä tämmöstä pinkkiä? Anteeksi. Mä piti provosoida. Eikö sulla oo yhtään värisilmää? Ajaa. Aivan. Täällä on tämmönen pinkki mersu. Pitää mennä pistää Ajaa. Mä ajattelin käyttää sitten tätä. Mä en oo varma, että se saattaa rikki. Mennään kävellen. Great idea. Aletaan sitten hommia. Mä tykkään pyörää. Nyt pidetään pienen ajan pausta. Jep, me ollaan matkalla ja täällä näkyy kaikenlaista maisemia. Jep, siinä on serkku. Aivan. Niin, täällä on kaikenlaisia maisemia. Kattokaa. Täällä on peltoa ja kaikkea muutakin. Joo. Peltoja. Tuo pelto. Me ollaan menossa Nuo hevoset tuolla. tuonne metsään ollaan menossa. Tuolla on meidän hevoset. Jep. Ok. Tää on meidän. Niin, siinä oli meidän märpää mettä. Sinne ollaan sitten menossa. Olemme matkalla tällä hetkellä. Aivan oikein. Jos tulee kysymyksiä, että mitä me tehdään metsässä, niin se selviää ihan kohta. Nyt mua pelottaa. Se on K18, niin varmaan te ette saa YouTuben kanssa katsoa. Katsotaan kuitenkin. Jep, täällä ollaan nyt metässä. Maisema on täällä. Me olemme metsässä. Jep, täällä on mustikoita, puita ja jopa pieniä lampia. Mä en tiedä, se on Jep. Täällä on vaikka mitä lampia, puita ja mustikoita. Jep, venatkaa. Mun on ihan pakko maistaa mustikkaa. Nam. Täällä on vaikka mitä. Lähdetään tutkimaan lisää. Tuosta löytyy tommonen venatkaast, näettekö te? Niin, tuo. Silmä, kattokaa. Lähdetään tutkimaan lisää. Nyt lähdetään tutkimaan. Tuosta löytyy tommonen venatkaast, näettekö te? Niin, tuommoinen kanto. Hieno vanha kanto. Näkyykö? Juu. Hieno kanto. Silloin kun oli se... Mitä? Tosi iso myrsky. Mä en muista mikä se myrskyn nimi oli. Mut joskus sunnuntain... Hurricane. Ei tainnut olla. Jos oli kauan, niin meidän metsässä kaatui tosi moni puita. Sähköt meni, kaikki on... Niin sen takia täällä on jonkin verran kantoja, kun niitä kaatuneita puita on pitänyt... Jep, puita kaatui. Pitänyt leikata. Tuli niin hirveä myrsky, että puu lensi päin ikkunalle. Hehe. No ei nyt ihan. Ei niin. Pitää nyt sille, että on vaikeaa pitää kone. Tuollakin on tuommoinen kanto, jos näette. Mä näen. Näettekö katsojat kantoa? Tuolla on telkänpönttö. Ja siellä on telkäpönttö. Juu. Näettekö? Mä luulen, että noi on linnunpönttöjä, mutta Taidatte nähdä. Jatketaan sitten matkaa.
Sitten matkaa. Ei makkaa kun matkaa. Täällä on. Minä ja... Muutes hei. Kuules hei. Tosta näkyy paremmin toi lampi. Siinä on lampi. Lampi. Näin. Näin. Jatketaan. Otetaan lenkki tässä. Täällä lähtee. Olen matkalla mä vuorelle, koska olen niin hyvä. Noin, mä oon ihan surkea kaikessa. Lähdetään matkaamaan vuorelle päin. Vuorelle päin! Tästä otetaan taas yksi. Nam. On semmonen iso jyrkänne. Lähdenäinen lammitettu. Venatkas tää meni. Älkää välittäkö katsojat tosta. Niin toi meni vähän pihalle. Mutta aika se olematta olla matkalla sitten toiseen paikkaan. Täällä näyttää lupaavaltakin. Laitetaan vähän noin. Mustikkaa. Mustikoita, kaikkea. Hyi. Siinä oli jotakin. Lehtiä päällä sitten. Perillä. Nyt me ollaan täällä niin, mini-jyrkänteellä. Me olemme täällä niin sanotulla mini-jyrkänteellä. Niin sanotulla hyvällä videolla. Okei, toi oli kyllä aika provosointia. Forget it! Jep, ja asias. Lol. Lol, let's go. Tästä taisi ihan kiva tippua. Ihan kiva tippua. Tippua ja mulla. Jep. Mäkin haluun tippua. Mä haluun tippua kans. Odottakaa sen. Mä haluun tippua kans. Ei noin pitkä. Ei nyt. Asias. Kuinka sä äsken? Lol. Tästä taisi ihan kiva tippua. Kuunnelkaa toi ääni. Jep. Mäkin haluun tippua. Mä haluun tippua kans. Kuunnelkaa. Odottakaa sen. Mä haluun tippua kans. En tiedä mikä on. Supercharge! Mäkin tippuin tosta. All points awarded! Jep. Hienot näkymät täällä, ottakas kun mä käyn kamera. Nice, autotie, en oo ennen nähnyt. Jep. Ja siis oikeesti tää videon tarkoituksena. Anteeksi kaikille tuosta äskeisestä, mulla vaan mun puhelin. Täällä on kaikki. Täältä näkyy näkymiä. Suurennetaan vähän se. Täällä on kunnon näkymiä. Ja sitten täällä on näkymänä myös. Hän! Jep. Joulukuusi. Mä luulen, että Emmi ottaa itsensä läpi. Minä. Jep. Joulukuusi. Aivan. Tässä oli jakso nimeltään Mettäretki. Muistakaa tilata kanava ja laittaa kommenttiin sähköpostiin. Moikkelis, koikkelis kaikille. Nyt mä en tiedä, että tämän sarjan pitäisi olla Emeli P:n kattelu. Tääkin pitää joskus katsoa, mutta onko molempi tubettaja? Mut hei, moi moi, se oli Luksu tai täällä ensimmäisessä Random Tube-jaksossa. Nähdään seuraavalla kerralla. Moi moi!